Tää on niin aikaista, että minun aivot ei ole vielä mukautunut hereillä olemiseen. Ja sit se on tämmönen tän paskan kentän. Se oli yksi toinen ihmispelaaja. Vastustajan joukkueeseen kanssa. Se on laaja. Kesää sen tilottua. Se ampui minua kryopaskalla. Siellä on taas joku, jolla on raketin paskoja. Sieltä joku kusiainen ampuu raketteja. Emme voi tällä mennä tonne, emme ole loppuun lokajuskin. En ehtinyt edes tehdä mitään. Toivottavasti on kauhean kova meteli. Missä se rakettia ampuva kusipää on? Se tuli revokerit. Me hävitään tää. Se on tuolla. Vittu, että mie vihaan näitä botteja, vaan aina sepyrit, vittu saatana. Kuole vitun paska. Ja se on Aagiksen paska. Siinä on toinen paska, jota mie vihaan. Itse asiassa mie vihaan aika monia paskoja. Miksei tämä osuu? Ei se ole joku saatanan multilaujar paska, voi vitun kyrpä. Kiva, että tulit siihen uudestaan muuttuminen. Joku saatanan kusipää tulee minun päälle, vitun pottipaska saatana. Okei, me voitetaan. No vastustajat ei tuntunut olevan kovin voimakkaita. Ne rynni päälle alus varmaan liian kovaa. Katsotaan mikä ton. Mennään ton Zuzuun tossa noin. Se on todennäköisesti melko low HP rank. Tuo tuntuu vähän siltä, että nuo vastustajille ei sit loppujen lopuksi ollut mahdollisuuksia meitä vastaan. Katsotaan. Rank 4. Onko tämäkin? No, en tiedä sitten. Ehkä mä oon tottunut siihen, että minun vastaan tulee jotain rank 6 juttuja. Mikä ei tietysti sinällään talakkoon tilo ole mitenkään väärin. Vittu kun nää Plariumin kusipäät vaihtoi näin järjestyksen. Piti hetkeksi jäädä tuohon odottamaan, että me saan sanottua ton. Tänään paska peli. Vähän perseestä. Ja huonoin peli, joka on koskaan tehty.
No ihan toi matchmaking nyt taas äsken ihan perseestä loppujen lopuksi. Tällä kertaa minun hyväksi. Ja niin kuin mä oon sanonut monta kertaa, niin ei se oo kumminkaan päin. Voi vittu tää paska, kun se antaa tän saman paskan. Mä otan tää kertaa ton. Kato, että mehän menen oikeaan suuntaan. Putnik. En sano mitään. En sano yhtään mitään. Tää ei oo poliittinen striimi. Se menee sinne piiloon. Okei, me en osannut siihen kertaakaan. Tuo oli ihan eeppinen megafeili. Sieltä tuli botti. Voi paska, siis mikä vihaan näitä podcaneja oikeastaan? Ei jumalauta saatana vittu perkele. Siis kattokaa mitä paskaa tää nyt taas on. Mitä mä just pääsin sanomasta siitä kuinka perseestä tää matchmaking on? Jaha, ja nyt sieltä tulee vielä Seekerin paskakin. Voi... Ei jumalauta saatana vittu perkele, siis vittu tää on paska peli oikeesti. Onks toi Eclipse? Miten mitä mietin? Voi jumalauta! Vittu kun minut vaan koko ajan tapetaan! Siis saatana vittu, että tää on paska peli. Voi jumalauta, saatanan... Ja Sephyrin paska, voi vittu jumalauta, saatana... Ja toinen Sephyr, voi vittu jumalauta! Vittu tää peli on perseestä! Vittu Maxed Sephyr! Mitä vittua oikeesti? Vittu tää peli on paskaa! Ja tämän pelin matchmaking on niin vitun rikket, krukit, vitun kyrpä, paska, perse, vittu. Siis voi jumalauta, tämän pelin tekijät on kusipäitä. Sitä on paskin peli, joka koskaan on tehty. Tää on aivan vitun perseestä. Jos tällaista paskaa ei ole varmaan koskaan ollut, että minut tapetaan saman tien ja me kattelen näin pitkään, kun me hävitään. Jumalauta, että tää peli on paska. Tää peli on aivan vitun perseestä. Plarium on vitun paska. Tän pelin tekijät on täysiä kusipäitä. Plarium on perseestä. Tän pelin matchmaking on aivan vitun perseestä. Sitä matchmaking on aivan vitun paskaa.
Vittu tää on perseestä. Plarium on aivan saatanan paskaa.